inkarikuvaa, niin, niin tota, jos vertaa esimerkiksi Unkariin, kun melkein silmissä näkyy, kun ne kuluu noin renkaat ja ei monta kierrosta tarvinnut ajaa, kun ei ollut enää tota urasta tietoakaan, että se oli enemmän tuommoista kumin mössöä, vaan toi pinta, kun ne lähti rullaamaan, niin se on ihan toisenlainen meininki tänä viikonloppuna noiden renkaiden kanssa.